koska ne on niin Ne hulluja. on niin naurettavia. Mikä on teidän guilty pleasure-sovellus? Guilty Pleasure-sovellus, eli mikä on sellainen applikaatio, mitä me käytetään? No tietysti siis tietenkin TikTok, koska siihen jää jumiin, ei voi mitään, että sitä tulee mutta pysyy myös perillä siitä, mitä nuori väki ajattelee. Ja siellähän me ollaan Jorman kanssa ja 100 000 katsovat, kun me tanssitaan. Valitettavasti minulla ei ole guilty pleasure, että mä en seuraa ollenkaan. Tietääkö teidän seuraajat teistä jotain, mitä lähimmäiset ei? Mä luulen, että paljonkin, koska me puhutaan meidän podcastissa niin paljon sellaista, mitä me ei tulla ehkä niin kuin arkielämässä muuten puhuneeksi, niin voi olla, että seuraat tietää aika paljonkin. Mä en ole ihan vakuuttunut tuosta, että mä luulen, että minun lähipiirini tietää kaiken sen, minkä minä puhun podcastissakin. Mutta ainakin sanon sen, että mitä niin kuin kuuluu ja missä on käynyt ja näin, niin kuin nopeammin päivitetään niin siellä podissa kuin esimerkiksi vaikka äidille. No näin on. Niin. Joo. Mitäs jos teidän pitäisi heittää puhelin syrjään viikoksi, niin mitä te teette? Jorma vastaa, puhelin syrjään Olen ilman puhelinta. Ei sen kummempaa. Onko mitään... Tekemistä riittää kyllä, joo. Aktiiviselle ihmiselle riittää tekemistä ilman puhelintakin. Mulla tulisi vaikeuksia. Jorma ei varmasti kärsisi ollenkaan, mutta kyllä mä kärsin, koska mä koko ajan seuraan tietenkin, mitä maailmassa tapahtuu. Mä oon myös toimittaja, niin Tämä sitäkin ei varten. tarkoita sitä, että mä en seuraisi, mitä maailmassa tapahtuu. On muitakin kanavia. Mutta mä oon vähän riippuvainen. Viimeisenä nopeana kysymyksenä, mikä on rohkein postaus, minkä te olette tehneet teidän uralla? Rohkein postaus. No mun mielestä kaikki meidän tanssivideot TikTokissa on rohkeita, Todellakin, koska joo. ne on niin Ne hulluja. on niin naurettavia, että Niin kyllä se vaatii rohkeutta.